tehokas heimoneuvosto, koska Aino on menossa ja viemässä mun läppärin mukanaan ja mä en pysty sitten editoimaan, niin tää on nyt sitten editoimaton versio. Eli kaikki sammakot, mitä meidän suusta tulee, niin nyt ne tulee sitten ihan antaamuksella. Ja syötkö sinä viinirypälettä tässä? Nyt et voi sitten syödä viinirypäleitä tässä, koska mä en voi leikata niitä nyt pois. Tervetuloa Heimoneuvoston 8. The Summit Suomi-jaksoon. Mä oon Ilari. Ja mä oon Aino. Ja me ollaan vihdoin takaisin yhdessä. I'm back. Oliko hyvä reissu? Oli tosi hyvä. Mitä teit? Mä kävin laskettelemassa ja kävin hiihtämässä. Kuulostaa sopivalta. Mm. Me katsottiin se 7-jakso, niin tuliko sulla siitä mitään pointteja? Se oli se, missä ne kävi uimassa ja melomassa. Joo, meni sinne saareen niillä kanooteilla. Ja sitten siinä oli se enää lopussa se vuorelle kisaaminen. Joo. Ei muuta kuin, että mä en voi kuvitella mitään hirveämpää, että kun sä joudut uida 50 metriä jääkylmässä vedessä, ja sitten sen jälkeen lähtee juokseen johonkin mäen päälle. Olikohan se tuotannolta tahallinen semmoinen, että nyt kun nämä kaikki ihmiset on ihan märkeä ja kastunut ja kylmissään, niin meidän pitää saada ne liikkeelle. Niin, jep. Sitä mä mietin siinä meidän podissakin, jota sä et ottanut kuunnella. Joo, sori. Ei se paljastuin. Mutta tämä oli hyvä aasinsilta siihen, että me saatiin yhdeltä kuuntelijalta myös Instagramiin viestiä, että tämähän oli siis, että vitsi, nyt mä sokeltelen apua, paniikki, että siis se on todellakin suositeltua, että ennen avantoon menemistä vähän otetaan lämpöä päälle, että se on sitten mukavampaa. Kun mä siinä podissa mietin sitä, että onko se niinku myös tarkoituksellista tavalla tai että onko sitä niinku hyötyä, niin kuulemma on ja sitä suositellaan. Joo. Ja sitten myöskin siinä meidän edellisessä podijaksossa erään toisen kuuntelijan viestin avulla mä tajusin, että siinä meidän pohdinnassa siitä, että kannattaa äänestää se pois, jolla on eniten rahaa, niin se on siis täysin Me ollaan idiootteja. Me ollaan ihan tyhjiä. Sillä ei ole mitään väliä, koska siis lopussa se rahamäärä on ihan sama. Niin, se sama summa päätyy vuorelle anyway. Siis Tää sillä voisi olla semmoista strategista väliä, että tavallaan se kaikkein sun luotettavin tyyppi kantaa sit sitä rahaa. Ja sitten, että voi niinku vähän näyttää sitä hierarkiaa siellä, mutta ei sille niinku ole mitään väliä. Että, joo, me ollaan idiootteja. Että kiitos sinulle, tiedät kyllä itsesi ja autoit minua ymmärtämään, miten tyhmä olen. Se oli vielä hyvä, kun mä rupesin niinku vastaan väittää ja niinku selvittää sitä asiaa. Ja sitten mä en vielä siinäkään tajunnut sitä, kunnes mä sitten rupesin siinä podissa puhua sitä ääneen ja sitten tämä henkilö oli laittanut mulle uuden viestin. Ja sitten mä tajusin tosiaan, että joo, että eihän tässä ole niinku mitään järkeä, että tehtiin niinku kärpäisestä härkänen, mutta tätä varten me ollaan täällä ylimiettimässä asioita. Ja myöskin tämä on nyt hyvä, että on niinku aukottomasti on todistettu, että me ollaan idiootteja. Joo, ja että meitä ei kannata kuunnella, paitsi jos haluaa viihtyä. Nimenomaan. No hypätäänkö nyt tuohon 8-jakson aiheisiin? Nyt on ollut ensimmäinen pakkasyö ja kylmä rupeaa niin kuin selkeästi ottaa niin kuin voimia porukalta. Ja sitten nyt Petterin lähdöstä on tullut se ensimmäinen oikeasti aika aktuaalinen negatiivinen asia, että nämä ei pääse aamuisin liikkeelle. Siis nyt niin kuin tässä jaksossa näkyy se ihan selkeästi, esitettiin meille, että ne olisi tarvinnut Petteriä. Ne olisi tarvinnut Petteriä sitä varten, että on joku, joka potkii niitä ihmisiä liikkeelle, asettaa rajoja. Jep, sanoo, että nyt mennään. Niin. Jep. Ja siis sanotaanko näin, että jos olisi semmoinen ryhmä ihmisiä, jotka joilla olisi se yhteinen tavoite, ja niillä pitäisi olla se yhteinen tavoite, että lähdetään niin kuin eteneen, mutta jotenkin se ei ole niin kuin, tässä ryhmässä ei riitä se, että ne pääsisi liikkeelle. Että niin kuin, kyllä niin kuin, jos mä ajattelen niin kuin mun vaikka kaveriporukkaa, ja että jos meillä on silleen, että nämä pitää saada jotain aikaiseksi, niin ei me saada sitä tehtyä. Mutta sitten joku työporukka, niin kyllä mä pääsen niin kuin liikkeelle. Et mä en tiedä, miten ne ei niin kuin saa sitä aamuliikettä. Niin. Että miksi ne tarvii siihen ei pitäisi olla 8 ihmisellä mun mielestä vaikeuksia. Ja sitten kun kuitenkin niillä on aikaraja, niillä on tietty aika päästä perille, niin miten ne ei niinku tavallaan ole niinku heti silleen päivän alussa lähdössä silleen, että hei, noniin, nyt pakataan kamat, lähdetään liikkeelle. Jep. No, aika pitkään menee siinä niiden aamutouhuissa ja tässä jaksossa rupeaa myös ensimmäistä kertaa mun mielestä näkyy semmoista, että ruvetaan laskea ääniä, että riittääkö äänet. Että tässä esimerkiksi Arttu ja Karola ajattelee, että Hepu olisi niin kuin järkevämpi äänestää pois ja sitten ne rupeaa laskemaan, että riittääkö äänet. Ja sitten tässä Arttu sitten sanoo vielä haastattelussa, että on niin kuin aika vaikea päättää, että kumpaa äänestää, kun molemmat Janika ja Hepu on aika samalla tasolla.
Ja sitten Jani ja Janika myös laskeskelee, että äänten pitäisi riittää, niin kuin, että Janika säilyy pelissä. Että niin kuin nyt rupeaa näkymään sitä, että mietitään, että missä ne rajat menee, ketkä on kenenkin mukana, ketkä äänestää kenenkin mukana. Tätä me ei olla aikaisemmin nähty mun mielestä näin vahvasti, mutta tietysti nyt kun niitä on enää 8 jäljellä, se on 5, mitä sä tarvit niin kuin enemmistöä, jos äänestetään vain 2. Ja kyllä se niin kuin nyt rupeaa olemaan just niitä aikoja, että sitä peliä ruvetaan varmaan pelaamaan vähän kovempaa, koska tosiaan kaikki ei voi sinne huipulle päästä. Nyt kans jaloissa rupeaa tuntumaan tosi monella tässä porukassa. Ja rahat siirtyy nyt Linnealle, se on aakkosjärjestyksessä seuraavana. Ja Jani kertoo, että on sovittu, että se raha ei pelistä poistu ja että kanteja kyllä sitten myöntää itse, jos ei jaksakaan ja antaa sitten sen ylimääräisen raha eteenpäin, mikä käy musta järkeä. Toisaalta semmoinen pieni piru mun päässä on silleen, että kumpa joku olisi niin kuin suolainen siitä, että niinku ei halua niinku jättää sitä rahapeliä, vaan silleen, mä luovutan nyt, mä vien nämä 35 tonnia mun mukana, mutta sitten oikeasti niin en mä sitä tietenkään toivo, koska olisihan se nyt ihan niinku kauheata. Turhaa. Niin, turha. Siis hyvä TV-hetki, mutta siinäpä sitten se. Tässä on Henrietta sanoo tässä aikaisessa vaiheessa tätä jaksoa, että se oli valvonut yöllä ja miettinyt sitä eilistä päivää, että oli vähän pettynyt omaan suoritukseen ja itteensä ja harmittaisi kuitenkin, jos joutuisi lähteä kotiin. Ja sitten Janika ja Henrietta puhuu niinku yhdessä sitä, että kumpaakaan ei oikeastaan jännitä se tilanne, että ne on molemmat niinku jättänyt sen päätöksen vaan niinku ryhmän päätettäväksi, että ei nyt stressata, että ei tähän voi vaikuttaa. Miten mieltä sä olit tästä? Siis toihan on ihan tätä hevon kukkua. Niin. Todellakin siihen voi vielä vaikuttaa. Niin, siis... Tai siis just, että älä nyt jää tulee makaamaan, vaan niin kun, sä voit mennä keskustelemaan niiden ihmisten kanssa. Ja vaikka et sä niin kun, pystyiskään, niin kun, vaikka sä haluaiskaan niin kun, tiedätkö, silleen, yrittää suostutella niitä ihmisiä äänestää sitä toista henkilöä, niin sä voit puhua omasta puolestasi. Niin kuin olla silleen, että hei, että mulla olisi tämmöisiä asioita tarjota ja näin. Ei sun tarvii niin kuin mustamaalata muita, että sä voit rakentaa ittees. Mä jotenkin, mun on vaikea, ehkä se johtuu siitä, että mä oon niin tottunut selviytyjiä, nimenomaan niin kuin jenkkiselviytyjiä, missä se meno on aika niin kuin cutthroat. Niin sitten on jotenkin vaikea nähdä semmoista pelaamista, jossa ollaan silleen, no että mä haluan niin kuin muiden parasta. Että kyllä mä niin kuin siis totta kai arjessa ymmärrän sen, koska mä oon myös tosi semmoinen niin kuin muut edellä ihminen, tosi semmoinen myös niin kuin, en mä halua sanoa, että yes man, mutta aika semmoinen people pleaser. Mutta sitten jotenkin kun ollaan pelissä, niin mun ajatukset on niin kuin silleen voitto tai ei mitään. Niin ehkä senkin takia on niinku vaikea katsoa semmoista, että no en mä nyt ajatellut tehdä mitään ja katsellaan vaan, miten tämä menee. Mutta sitten toinen aspekti siinä on se, että se tekee tästä meidän työstä tosi vaikeaa, että mistä me voidaan puhua, mistä me voidaan spekuttaa, jos ei ne pelaajat itse niinku... Jos ei, kun siis siitä tulee vaan semmoinen olo, että sä et edes halua olla siellä, minkä takia sä edes tavoittelet, niin kuin oot siinä pelissä, jos et sä halua voittaa. Niin, että niinku... Niin kun ei sun tarvi olla ihmishirviö sitä varten, että sä voisit kuitenkin haluta voittaa. Niin, ja menestyä. Niin. Ja sitten kuitenkin, kun on sitä rahaa pelissä, no 100 tonnia suurin piirtein, en tiedä paljonko siitä niin kuin lopulta jää kenellekään niin kuin voitettavaksi, mutta kyllä niin kuin luulisin, että olisi semmoista drivea. Tietysti onhan toi kokemuksenakin semmoinen, että sekin varmasti riittää, mutta sitten mä kyllä niin kuin kaipaisin semmoista, että kun mennään pelaamaan peliä, niin sitten pelataan tosissaan ja otetaan se semmoisena, että tämä on ehkä mahdollisesti viimeinen kerta, kun mä pääsen tekemään tämmöistä. Että missä arjen tilanteessa sä ikinä voisit niin kuin vähän ehkä jopa juonitella ja tälleen, et ikinä. Ei. Niin tavallaan, että nyt sulle on annettu se pelikenttä, niin pelaa. Mutta ehkä siellä syntyy tosi nopeasti ne niin kuin siteet, että ne on ollut viikon siellä. Ja ne varmaan tuntuu jo niin kuin semmoiselta pieneltä perheeltä, niin onhan sekin sitten tavallaan vaikeaa asettaa muut semmoiseen asemaan, että pitäisi niin kuin ruveta tekemään päätöksiä, mutta se on kuitenkin niin kuin tämän pelin henki. Tavallaan sitten mä ajattelen, että jos kaikki olisi vaan silleen nyt lopussa, että no et en mä aio tehdä mitään, niin mitä katsottavaa tässä sitten on? Niin. On tässä sitten nämä niin kuin haasteet, mutta joo. Janika tiedostaa kanssa itse, että muut voi niin kuin nähdä sen eilisen haasteet niin kuin äänestysperusteina, just että kun Janikaa piti auttaa parissa hetkessä, mutta hänellä on kuitenkin kova luotto, että saisi vielä jatkaa. Ja Max sanoo, että se voisi äänestää
kumpaa vaan, mutta ei luota niin kuin Henriettaa yhtä paljon kuin Janikaan, että Henrietta on niin kuin tuulisempi. Että luottaa enemmän Janikaan. Ja Karola ja Nikola on myös niin kuin samaa mieltä, että luottaa enemmän niin kuin Janikaan, että se on jotenkin varmempi. Että oli niin kuin niiden yhdessä käymä keskustelu. Joo. Ja mä voin kyllä allekirjoittaa ainakin sen perusteella, mitä editistä meille näkyy, että Janika on tosi semmoinen, vaikuttaa semmoiselta jalat maassa tyypiltä, joka ei paljon niin kuin turhia niin kuin lähde just draamailemaan. Vaikka en sano, että Henrietta lähtisi, mutta Henrietalla on kuitenkin ainakin tämän kauden aikana ollut enemmän draamaa kuin Janikalla. Joo. Että just, että oli se Petterin pois äänestys ja se Aleksin kanssa yhteenottaminen ja Hepu on myös ehkä näkyvämmin käynyt semmoisia keskusteluita ainakin siis leikkauksen perusteella. En tiedä, että näyttäytyykö se niille kisaille samalla tavalla. Luultavasti näyttäytyy, koska nämä on tehnyt tämmöisen huomioon. Mitä mieltä sä oot? Joo, toi on mun mielestä aika hyvä arvio tuosta erosta. Joo, ja Nikola sitten summaakin, että varmaan niin kuin luotettavuuden perusteella mennään. Ja tässä Arttukin kuvailee Henriettaa ailahtelevaksi, Janikaa taas sitkeäksi ja semmoisiksi muille tilaa antavaksi vakaaksi. No sitten nämä löytää tämmöisen kirjeen ja 4 lankkua ja siinä lukee siinä kirjassa, että ottakaa lankut mukaan, tarvitsette niitä. Ja ne laittaa ne lankut niin kuin roikkumaan niiden rinkkojen strapeista. Ja musta se oli aika nokkelaa, mutta sitten lopulta se näytti niin kuin aika vaikealta. Niin. Et mä olisin ehkä lähtenyt laittaa, tiedätkö, olkapäälle, koska sit sä voisit vaan kävellä. Mutta sit pitäisi olla saman pituinen. Niin, just, että sitten ei voisi niinku kauhean eri pituiset ihmiset ehkä. Tai en mä tiedä toisaalta. Jep, ja sitten ehkä se olisi vaikea saada myöskin pysyä siinä, kun se oli aika leveä se lankku. Niin. Ja ehkä ne kokeilikin sitä. Niin. Mutta se oli kyllä hyvä se strappi, koska on se nyt paljon mukavampi siinä kuin niinku kädessä kainalossa kantaa. Niin. Että se vaan niinku roikkuu tavallaan, sun ei tarvitse pitää siitä fyysisesti kiinni, että se pysyy mukana, vaan että se niinku on jonkun muun varassa. Mutta kyllä sekin varmaan jossain vaiheessa rupeaa ottaa siihen niinku selkään ja kun se rinkkaan tulee niinku se ekstra paino. Paljonhan tommonenkin lankku painaa joku. Aika paljon varmaan. Niin, 5-8 kiloa. Enemmän kai. Niinkö? Joo, mietin nyt täyspuine. Niin, no joo, jos on umpipuut. Minkähän mitta siinä oli? 2 metriä. Tämmöisiä asioita me mietitään. Ne on pitemmät. Ne oli pitemmät, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Tämä olisi myös semmoista materiaalia, mitä mä leikkaisin pois. Niin. Että niin kuin nauttikaa nyt näistä herkkuista. Tämmöistä herkkua ei tiedä joka päivä saa. Suolakurkkuja. Joo. Ne päätyy sitten tämmöisen, voiko sitä sanoa sillaksi? Joo. Siis tämä on niinku, mä oon kuvaillut tätä mun muistiinpanoihin, että ensinnäkin tässä on se kirje, että tämän veden ylittää vain yhteistyöllä. Ja siis silta, joka muistuttaa niinku Crash Bandicoot-tasohyppelyä, tiedätkö niinku se Bridge to Nowhere-taso, missä sä oot niinku, että siinä on niinku isot raot niiden välissä ja se on niinku ehkä 2 metri kertaa metri semmoinen niinku neliö, minkä päällä ollaan ja niiden välillä on just semmoinen, niinku, että et pääse harppaamalla yli ja että ne niinku on siellä vedessä kelluu. Ja siinä alussa on vielä semmoinen kohta, missä ei ole ollenkaan niitä ja niille annetaan 2 semmoista niinku ylimääräistä palikkaa, jotka ne voi laittaa siihen, että ne pääsee sen ekan aukon yli. Ja niinku ideana selkeästi on se, että niitä pitää niinku niitä lankkuja käyttämällä tehdä semmoinen silta, että tavallaan lankku yli, lankku yli, lankku yli. Ja just, että niitä on 4 lankkua, 8 ihmistä ja niitä tasoja oli, en muistanut laskea, mutta olisiko niitä ollut joku 16 suurin piirtein. Että niinku pitää niinku yhteistyöllä päästä jotenkin niistä yli. Ja ne oli tosi huterat, ne tasot. Joo, ja tosi kaukana toisistaan. Joo. Ja sitten varsinkin, kun ne 2 ensimmäistä on semmoiset, että ne ei ole edes niinku kiinteästi kiinni niissä niinku sen sillan niinku niissä sivunaruissa, niin ne keikku tosi paljon. Ja oli niinku tavallaan tyhjän päällä. Niin ei kyllä näyttänyt helpolta ja mä en voi uskoa, että miten niinku kuivina ne pääsi sitä yli. Niin, Jani taisi olla ainut, joka kastui enemmän, kun Jani meni ensimmäisenä. Joo, ja se taisi olla niin kuin Artun tekemä suunnitelma, että miten sitten niin kuin mennään, että yksi tavallaan on siinä niin kuin etenee lankun päällä, toinen niin kuin tasapainottaa sen ja sitten niin kuin mennään niin kuin jonossa sitten kaikki näin. Ja Arttu oli tavallaan se, joka
keksi sen ideaa. Arttu oli myös viimeinen, joka tuli sitten sieltä niin kuin yli, mutta Jani oli sitten kuitenkin mun mielestä tässä se, joka niin kuin teki sen Joo. niin kuin, ehkä vaikeimman työn. Että sen piti kulkea siellä kärjessä ja niin kuin tasapainottaa aina se niin kuin hänen lankku ja sitten myös se alusta, mille se oli menossa ja sitten myös niin kuin pitää huolta siitä, että kun siellä takana on niitä muita, jotka niin kuin pitää kahta lankkua vaikka yhtä aikaa paikallaan, että ne ei sitten lähde niin kuin vapauttamaan ja niitä sitten ajoissa. niin kuin ottaa se uusi lankku vastaan ja siirtää sitä eteenpäin. Siinä niin kuin oli varmaan aika raskasta. Ja mä en tiedä, mulla ei ole tuosta muuta kuin mua stressasi ihan hirveästi katsoa tuota haastetta, koska se oli jotenkin niin hankalaa ja hidasta. Joo. Ja sitten mua myöskin stressasi just se, että yksi asia, mistä niin kun Karola moitti niitä muita, oli se, että ne niin kun tavallaan vaan seurasi mukana, ei ottanut semmoista niin kun johtajaroolia, mikä on aivan niin kun muuttipointti, koska siis eihän nyt esimieheäkään ole työpaikalla niin kuin 50% niin kuin noista niin kuin siitä porukasta. Jep. Eli eihän siinä ole mitään järkeä, että kaikki ottaa johtajaroolin, vaan nimenomaan siinähän tärkeintä on, että 1-2 ottaa johtajaroolin, ohjaa sitä työskentelyä ja kaikki muut tekee niin kuin neitä käsketään. Jep. Ne voi antaa niin kuin neuvoja ja olla silleen, että hei, voitaisiko me tehdä näin, mutta on tärkeämpää, että on 1-2 ihmistä, jotka ottaa sen ohjaamisroolin ja kaikki muut niin kuin on seuraajia. Eli toi Karolan pointti oli niin kuin se oli kyllä, se vähän kävi korvaan ikävästi myös niin kuin senkin takia, että siis on syystä olemassa sanonta, että liian monta kokkia, niin mitä enempi kokkia, sitä sakeampi soppa. Tai ei. Joo, tolle se menee. Okay. Mitä useampi kokki, sen sakeampi soppa. Mä sanoin äsken ehkä vähän väärin. Mutta tämä musta on ironista, että sitten me ollaan kritisoitu muutama jakso sitten, että kun Petteri ottaa liikaa johtajaroolia, mutta tässä onkin ehkä se isoin ero just se, että nyt ollaan niin kuin haasteessa, tässä pitää keskittyä. Se on ihan turhaa, niin kuin, että kaikki lähtee tekemään jotain omaa tai niin kuin tuomaan jotain omaa ideaa. Että just kun Arttukin sinne niin kuin tiivisti, että että mulla oli se ensimmäinen idea ja se oli hyvä. Ja Linnea sanoi kanssa, että Arttulla oli eka idea, se oli hyvä idea, niin mitä siitä tavallaan enää niin kuin ehdottamaan mitään. Etkä sä voikaan mitään muuta kuin sitten siinä vaiheessa niin kuin lähteä toteuttaa sitä yhteistä päätöstä, mikä on linjaa, mikä on tehty. Jep. Ja just, että jos sä rupeat niinku liikaa puhumaan just vastaankin, niin sitten se on niinku semmoista vastarannan kiiskeilyä ja semmoista niinku nillittämistä. Niin ei sitäkään haluta. Ja sitten tässäkin niinku se pointti on, että te pääsette siitä yli. Ja tosiaan niin kun ei ole tarkoitus se, että kaikki ottaa tuommoisessa tilanteessa sitä johtajaroolia. Se ei tarkoita, että ne ei osallistuisi tai yrittäisi parhaansa tai niin kun tekisi niin kun mikä on siinä ryhmälle parasta. Jep. Formuloissakin siellä on se yksi kuski, mutta sitten siellä on aika iso tiimi taustalla ja siellä on yksi niistä, joka ohjaa sitä koko touhua ja sitten on niin kuin ne, jotka vaihtaa renkaat ja näin. Että joskus sun pitää olla se, joka vaihtaa renkaat. Mutta tietysti jos Karolan kritiikki ehkä on myös semmoista, että ne ei ole muutenkaan ottanut johtajaroolia, mutta sitten eihän niinku sun mä en näe tota pointtia niinku millään tasolla niinku tarpeellisena. Niin. Mutta ehkä siitä tuntuu, että muut tulee niinku siivellä, että he tekee kaiken työn ja muut tulee siivellä. Mutta sitten siihen kyllä, kyllä mä jotenkin uskoisin myös sen, että kaikki tekee niinku esimerkiksi leirissä vaikka omat juttusa ja tälleen, että se on jo riittävää siihen, että ei tule niinku siivelee. Plus onko nyt melkein kaikki on lukenut karttaa? Linnea ei ole tainnut vielä johtaa, mutta kaikki muut on lukenut karttaa. Ja en mä näkisi esimerkiksi vaikka Janika ei ole myöskään lukenut karttaa, mutta en mä näkisi Linnea ja Janikaa esimerkiksi minä perässä roikkujina. Ei, en todellakaan. Mutta saa nähdä, että tämä jää ehkä vähän tämmöinen, mä luulen, että tässä oli semmoinen siemen meille. Että miksi editti näytti tämän nyt, on varmaan jotain, mitä tulee tapahtumaan tulevissa jaksoissa. No ehkä se on just vinkkiä siihen, että Linnaa tullaan pudottaa. Niin. Ja sillä perusteella, että se ei ota tarpeeksi roolia. Et ole ottanut tarpeeksi roolia. Niin. Tai sitten, että Karolalle käy Petterit. Niin. Että jos Karola rupeaa... Mun mielestä sanoiko esimerkiksi kukaan muu tuommoista, että mua ärsyttää, että muut ei? Ei, mutta sitten siinä oli just se, että Karola otti sen puheeksi, että siinä haastattelussa, että ei ole muuten, että osa tulee vaan siivellä. Ja sitten Arttu sanoo sen, että no mulla oli hyvä idea, että me mentiin sillä. Ja Linnea sanoo kanssa tavallaan, että me saatiin se Karolan näkemys ja 2 vastanäkemystä sille, jotka on
tälleen maallikon silmiin niin enemmän järkeen perustuvia, eikä tunteeseen perustuvia perusteluita sille, että miksi ei kannata ottaa johtajan roolia. Tai niin kuin, että miksi se asia tapahtui, mitä se kritisoi. Niin sitten mä ajattelen niin kuin sitä kautta, että se on niin kuin, tavallaan me saatiin 1 Karolan näkemys ja 2 Karolan vastanäkemystä, niin sitten Karola on tässä se niin kuin odd man out. Niin. Tulikohan toi nyt selkeästi toi ajatus? Nyt mua ahdistaa, kun mä en pysty editoimaan tota. Joo. Mun mielestä tässä, siis tämän sillan ylityksen aikanahan toi Jasperi rupesi taas selittää jotain, että joo, että retkikunnan pitäisi nyt kiirehtiä, että sillan ylitykseen on mennyt jo puoli tuntia ja ei olla edes vielä puolivälissä. Tämä oli eka kerta, kun me saatiin tietää, että kuinka kauan niillä on kestänyt jonkun haasteen suorituksessa, pois lukien se, kun ne kiipesi ne tikkaat sinne vuoren päälle ja sitten siinä oli puhe, että niillä on kestänyt tosi kauan. Jep. Mä kaipaisin kyllä tosi... Kissa heitettiin nyt sylistä. Mutta mä kaipaisin kyllä tosi moneen näistä kohdista niin semmoista jotain kelloa, että niin näytetään kauan on mennyt. Ihan vaan, että olisi niin semmoinen joku ajantaju. Tosi vaikea hahmottaa, että miten kauan asioihin menee ja onko niillä kiire ja eteneekö ne jotenkin hitaasti. Ainakin tosi usein painotetaan, että ne etenee hitaasti ja tässäkin jaksossa Jasper sanoo monta kertaa, että nyt pitäisi kiirehtiä, että heillä on vielä kilometriä jäljellä ja pitäisi päästä checkpointille ennen kuin aurinko laskee siellä. Mutta siis nehän pääsi hyvissä ajoin ennen kuin tuli pimeätä, niin ne oli checkpointilla. Eli en mä nyt sitten taas toisaalta ehkä tunnista että mikä oli niin kuin se, että kauhea kiire, kun ne oli. Niin. Kuitenkin sitten pääsi sinne checkpointille hyvissä ajoin. Jep. Mä en oikein tiedä, että miksi että yritetäänkö sillä luoda katsojalle jotain semmoista, että nyt niillä on kiire ja tiedätkö semmoista jännitystä. Mutta se ei oikein, se on vähän niin kuin sanoisi, että mä laitan sut arestiin, jos sä et tee tätä ja sitten mä en tee sitä ja sitten mä en joudukaan arestiin. Että mikä se on tavallaan se payoff, että onko se payoff vaan se, että ei niillä ollutkaan kiire. Että tulee vähän semmoinen sumutettu olo. Niin, ja kun joka tapauksessa ne on yötä siinä checkpointilla. Niin, jep. No, tää sillan ylitys kesti aika kauan. Mun mielestä tässä oli ehkä puolet liikaa ruutuaikaa, varsinkin kun se, se homma, kun se lähti käyntiin, niin sitten se oli käynnissä, mutta sitten me nähtiin kuitenkin askel askeleelta, kun ne ylittää sen. Niin olisin kyllä ottanut siitä about puolet leikannut pois. Helposti, joo. Se oli vähän tylsä katsoa. Jep. Ja mun mielestä muutenkin tämän jakson tahti oli tosi huono. Tässä mä en oikein, että mitä tässä lopulta tapahtui. Niin, keskusteluja käytiin, siltä ylitettiin sitten vielä vähän lisää keskusteluja ja sitten ollaan siellä checkpointilla, jossa... Henrietta luovuttaa. Joo. Tää, se ehkä se tässä oli hankala just, kun katsoi tätä jaksoa ja miettii, että mitä nämä keskustelut tarkoittaa ja sitten kovasti just mä aina kun katson näitä, niin mietin sitä, että mitä toi tarkoittaa ja miten tämä vaikuttaa kaikkeen. Ja sitten se tavallaan lässähti se kaikki siihen, että Henrietta sitten sanoo, että hän on viime yönä miettinyt, että hänen matkansa voisi nyt päättyä tähän. Ja mä sanon, että tämä on luovuttaminen. Niin, mun mielestä toi oli luovuttaminen, koska toi oli luovuttaminen. Siis niin, ei sitä oikein pääse mihinkään. Ei siitä pääse mihinkään, että se oli luovuttaminen. Ja mun mielestä on, jos sä luovutat kun siinä alussa, kun käytiin ne säännöt läpi, että jos joku ihminen luovuttaa, sen rahat lähtee mukana pois. Niin. Eli mun mielestä tässä tilanteessa, kun Henrietta luovutti, vaikka se luovutti checkpointilla, niin rahat olisi pitänyt lähteä pois. Mä oon samaa mieltä. Se olisi tehnyt tästä jotenkin oikeudenmukaisemman katsojan silmistä, mulle ainakin henkilökohtaisesti. Mä ymmärrän ne syyt, miksi se luovutti, ja mun mielestä pitää olla sallittua ihan jokaisessa pelissä se, että sä voit jättää sen kesken, koska emme nyt pidetä ihmisiä vankeina missään. Joo. Mutta mun mielestä myös, miksi sä lähet jonnekin, mutta ethän sä voi ennakoida sitä, että miltä se, mikä se kokemus on ja mitä se tulee olemaan. Että kyllä mäkin tiedän, että mä oon lähtenyt tekemään jotain juttuja ja sitten huomannut puolivälillä, että ei musta olekaan tähän ja sitten jättänyt sen kesken, että silleen arvostettavaa kyllä, että tietää ne omat rajat. Mutta on se kyllä mulle tulee aina semmoinen, selviytyissä just oli yhdellä kaudella oli semmoinen, että ihan ensimmäisessä jaksossa, ensimmäinen
pelaaja on vaan, että hän luovuttaa. Hän lopetti nikotiinin käyttämisen päivää ennen kuin lähdettiin tänne saarelle ja mä haluan vaan sänkyyn ja vapettamaan. Niin oli semmoinen ok. Tietysti se on vähän eri, kun sä et kokeile edes ekaa päivää, että Henrietta oli sille viikon. Mutta niin kuin siinäkin esimerkiksi, mikä sitten se Jeff Probst teki, oli silleen, että mä en edes sammuta sun lyhtyä. Että niin kuin, sä et tavallaan niin kuin ansaitse. Niin. Tietysti Hepussa on nyt se eri, että se oli viikon tuolla ja näin, mutta jotenkin siitä jäi jotenkin semmoinen maku, että se ei luovuttanut, että ne syyt olisikin oikeasti ehkä se, että kestääkö sitä, että tulee pois äänestetyksi. Kun jotenkin koko päivän se myös sanoi niin kuin haastatteluissa, että hän haluaisi jatkaa ja hän haluaa niin kuin pysyä täällä. Että miksi tavallaan näyttää niitä meille katsojana. Tämä ei tietenkään ole Hepun vika, vaan tuotannon ja leikkauksen vika, että meille uskotellaan sitä, että tämä ihminen haluaa jatkaa tässä pelissä ja sitten se ei yhtäkkiä halukkaan, niin sitten sen takia ehkä tulee semmoinen olo. Joo, niin kuin, että mua olisi huijattu. Niin, jep. Ja sitten, tai tavallaan niin kuin mulle tulee semmoinen epätyydyttynyt olo siitä loppuratkaisusta. Joo. Että olisi kaivannut kyllä niin kuin pientä semmoista, ei nyt semmoista suoraan niin kuin paljastusta siltä leikkaukselta, mutta vähän semmoista pehmittelyä siihen, mitä tulee käymään. Että semmoinen, niin kuin, että älkää nyt ainakaan näyttäkö koko ajan, että se sanoo, että se haluaa jatkaa pelissä, koska sitten siitä tulee nimenomaan vielä se olo, että okei, että se halusi jatkaa pelissä, mutta pelkäs vaan äänestystä, koska siis ilmeisesti asia ei ole noin sen verran, mitä mä kuuntelin Henrietta omaa podcastia, missä se puhuu tästä sen Summit-kokemuksesta, niin se sanoi siinä, että hän ei tiennyt ollenkaan, että ääniä on edes tulossa sen niin kuin suuntaan. Että luultavasti se on oikeasti ollut just ne syyt semmoisia, että niin kuin että nyt vaan tuntui siltä, että nyt on aika lopettaa tähän, että nyt on niin kuin annettu kaikki. Mutta sitten se on just niin kuin sit pelkästään, niin kuin jos katsotaan pelkästään leikkausta ja niin kuin sitä, mitä me saadaan näytöltä, niin jos mulla ei olisi mitään ulkopuolista tietoa, niin mä olisin sanonut, että Henrietta jätti leikin kesken, koska se pelkäsi sitä äänestystilannetta, että tuli niin kuin ehkä nurkkaan ajettu olo, että kun on vaan 2 vaihtoehtoa. Joo. Ja ei ollut niin varma luotto niihin omiin alliansseihin, että tavallaan niin kuin pää tuli eteen. Mutta sitten tosiaan muistakaa, mitä Henrietta on itse tästä sanonut, että niin kuin, nämä on vaan mun tulkintoja TV:stä. Joo. Mutta tavallaan nyt niin kuin ehkä tämä, mitä tässä jaksossa tapahtui, toi Henriettan luovuttaminen, niin jotenkin se ehkä selittää sen editin, mitä se on saanut. Mulla ei ole niin kuin missään vaiheessa tätä kautta seuratessa ollut kauhean semmoinen, että mä olisin sitoutunut Henriettaan, niin kuin Henriettan hahmoon. Jep. Mulla ei ole niin kuin missään vaiheessa ollut niin kuin semmoista niin kuin samanlaista fiilistä Henriettan hahmosta kuin mitä esimerkiksi Janin. Ja Janin on jotenkin niin kuin sitoutunut ihan eri tavalla hahmona. Tai Karolaa. Niin, tai Arttuun. Joo. Esimerkiksi. Ja mä oon nyt tosi niin kuin, sitoutunut Nikolaan. Joo. Se on niin kuin jotenkin napannut mun huomioon, sitä on kiva seurata. Varsinkin, kun se on aina silleen, voisi äänestää pois ton Janin. Sekin mulle muuten jäi, kun mä viime jaksossa puhuin siitä, että Nikola oli miettinyt Janin äänestystä ja että sille ei ollut oikein sille mitään syytä. Niin olihan sillä, siis sehän oli se syy se, että Jani on äänestänyt sitä kerran aikaisemmin. Joo. Mutta joo. Se on musta huono. Tai no siis, no joo, kyllä sä haluat ne ihmiset pois, jotka on sun nimeä joskus sanonut, mutta mä luulen, että Nikola sen pitäisi niin kuin nähdä tää silleen myös mahdollisuutena tavallaan päästä Janin piiriin. Että kun Jani on semmoinen ihminen, jonka mielen pystyy kyllä muuttamaan. Ja ne vähän poddaskin siinä kanoottimatkalla sitten, kun ne oli samassa kanootissa. Mutta joo, Janin on kyllä helppo vaikuttaa, koska se on vähän semmoinen jesmään tyylinen. Se on ehkä ihan pikkuinen push over. Niin. Ja sitten toisaalta myöskin Janin pois äänestystä sanoo vastaan se, että te ette, niin kuin, ei niillä mun mielestä ole ehkä enää varaa Petterin äänestämisen jälkeen enää äänestää noita tommosia niin kuin vähän niin kuin johtajatyyppejä, jotka pitää huolta, että asioita tapahtuu vähän paremmin ees. Niin, ja sitten Jani on vielä sillä tavalla erilainen johtajatyyppi kuin Petteri, että just se on enemmänkin just semmoinen niin kuin tiimivetäjä, eikä semmoinen niin kuin tiimijohtaja, tiedätkö? Ei, mutta se on niin kuin semmoinen järjen ääni kuitenkin. Joo, ja sitten sillä on niitä semmoisia
erätaitoja. Joo, mutta jos ne rupeaa nyt vielä niin kuin äänestää tuommoisia niin kuin vahvoja suorittajia pois, niin ne ei kohta enää pääse sinne huipulle. Plus Janissa on mun mielestä se, että se on aika hyvä niin kuin yhteishengen ylläpitäjä. Et se on jotenkin tuntuu, että se ottaa kaikki tosi hyvin huomioon ja sillä ei ole ollut ainakaan editin perusteella semmoista poteroitumista niin kuin tiettyihin klikkeihin, paitsi ehkä pikkusen rupeaa olemaan se Janikan kanssa semmoinen niin kuin syvempi kupla, mutta me nähdään tosi usein niin kuin Janin keskustelevan monien ihmisten kanssa monenlaisia keskusteluita, kun sitten taas Maxi ja Arttu nähdään tosi usein yhdessä, ja ehkä Karola siinä niin kuin sekoitettuna siihen soppaan. Nikolakin on tosi usein Maxien ja Artun niin kuin seurassa nykyään, varsinkin nyt kun ei olla, niin kuin, alussahan se oli niin kuin Henrietta ja niin kuin muut naiset. Joo. Noin muuten varmaan siis toi Arttu, Maxi ja Karola varmaan klikkiytyi siinä, kun ne kävi sen reissun siellä Mäennyppylällä. Jep, Mäennyppylällä. Mikä se oli? Se oli se hammas. Hammaröiskafte. Joo, hammaröiskafte. Joo. Mutta just, että Jani on kuitenkin, että sen nähdään niinku olevan ihan kaikkien kanssa. Niin siinäkin mielessä, että se on semmoinen aika hyvä liima ollut tuolle porukalle. Mutta joo, Henrietta tosiaan jätti leikin kesken. Siinä on myös se, että mä mietin sitä, että jos nyt kaikki loputkin on silleen, että aina kun on äänestystilanne, niin on vaan silleen, että no, että en mä halua, että te joudutte niin kuin äänestämään, niin mä nyt lähden tästä. Niin sitten tavallaan mitä meillä jää katsottavaa tässä enää. Ja sitten mulla oli tuosta vielä semmoinen ajatus, että niin kuin jos se tavallaan, no nyt checkpointteja ei ole tietysti enää jäljellä kuin yksi vaan, mutta just ehkä se tasapainottaisi tämän tilanteen just, että jos sä luovutat, vaikka se olisi checkpointillakin, niin sitten se raha lähtee potista. Että vaan tavallaan se äänestys sitten takaisi sen, että se raha pysyy potissa. Koska tämä ei mun mielestä, niin kuin, ethän sä niin kuin Janika sanoi aikaisemmin tässä jaksossa, että eihän hän voi äänestää itseäänkään. Että se pakko sen on äänestää Henriettaa. Niin sit musta on jotenkin, että eikö tääkin ole vähän niin kuin itsensä äänestämistä, että sä oot vaan silleen, okei, mä luovutan. Niin en mä tiedä, mä vaan kaipaisin näihin sääntöihin jotain pientä tasapainoa. Mutta me voitaisiin vielä puhua siitä, että nyt tosiaan Artulla on tehtävänä niin, seuraavassa. Niin. Jakson lopussahan siis, tässä tuli lopputekstit ja sitten tuli, että seuraavassa jaksossa, vai oliko se ennen lopputekstejä? Koska se oli semmoinen, se ei paljastunut meille siinä jaksossa, vaan ensimmäistä kertaa, tässä on 7 jaksoa mennyt, nyt tuli 8, ja nyt tulee seuraavassa jaksossa. Vai olisiko eka jaksossa ollut myös, hei sillä oli joo. Joo, mutta kuitenkin Artulle tulee tehtävänä seuraavaan haasteeseen, että sen pitää huolta, että se joku sen haluama, joka haluaa, että että kenet Artu haluaa tippuvan, niin Artun pitää huolta, että se on helikopterin oven vieressä. Se voidaan tiputtaa pois. Ensinnäkin mä toivon, että tämä on silleen, miksi tonne tulee helikopteri? Mä oon kuullut huhua, että Aussi tai Jenkkikaudella on käynyt silleen tässä The Summitissa, että niillä on ollut loppumassa aika kesken, koska siellä oli myrsky. Tai siis lainausmerkeissä, koska siellä oli myrsky. Vink vink. Ja sitten tuotiin helikopteri ja ne kisaajat vietiin niin kuin 1 checkpointin verran yli. Tämä siis johtui ilmeisesti oikeasti siitä, että ne oli jäänyt aikataulusta jälkeen. Niin mä mietin, että onko meillä nyt käynyt tässä Suomi-tuotannossa sama, että sinne on tulossa helikopteri tuomaan niitä pikkusen eteenpäin, että ne on jäänyt jälkeen. Koska sitä on koko ajan jauhettu sitä, että retkikunnalla olisi nyt kiire, retkikunnan tulisi nyt kiirehtiä, niin onko tämä niinku alustusta silleen, että okei, retkikunta myöhästyy, joten me annettiin heille helikopterikyyti. Niin se tuli ekana mieleen, sitten toisena tuli mieleen, että kenet Arttu haluaisi pois? Linnea olisi ehkä aika hyvä ehdokas. Joo, tai Janika. Niin. Mun mielestä noi on ne 2 ainoata vaihtoehtoa Artulla. Ei missään nimessä Maxi, ei missään nimessä Karola. Ei myöskään Jani. En usko, että Jani. No en usko, joo. Siellä on 3 miestä jäljellä, niin mä luulen, että niillä on myös jotain semmoista. Ne on aika lähellä toisiaan niin kuin iän perusteella myös, ja ne näyttää tulevan tosi hyvin toimeen. Niin en usko, että Jani. En myöskään näkisi Nikolaa, koska ne tulee Nikolan kanssa hyvin toimeen. Niin siinä jää jäljelle. No itseään hän ei voi tietenkään heittää sieltä helikopterista. Linnea ja Janika. Linnea ja Janika. Ja Linneallahan ei tule ensi jaksossa edes olemaan sitä rahaa, koska se siirtyy HJKLMN Nikolalle.
Anteeksi Maxielle. Anteeksi Maxie. Niin Linnea ei sitten suojaa se fyrkkakaan siinä hetkessä. Ja mä kyllä niin kuin uskaltaisin oikeastaan veikata, että se on Linnea, että se Artun niin kuin reaktio siihen, kun Linnea lähti äänestää Petteriä. Ja moni on puhunut niin kuin siitä, että niin kuin, jotenkin vaikuttaa siltä, että Linnea on jäänyt niin kuin porukoista pois. No siis, niin kuin, ja siis se sopisi jotenkin temaattisesti nyt tähän jatkoksi, että kun tätä edellisessä jaksossa oli Linnea ja Henrietta oli niin kuin tavallaan pudotusuhan alla, kun sitten lopulta ne sai käännettyä Janin pään siellä yksityisretkellä ja Petteri joutui ulos. Niin nyt kun Henrietta tippui, niin Linnea on vähän yksin. Jep. Ja sitten tosiaan niin kuin, se nyt niin kuin sopisi jotenkin tuohon jonon jatkoksille, että tähän tarinaan. Että... Jep. Ja just se, että kun mä mietin noita ihmisiä, että Janilla on Janika, Janikalla on Jani, tai Janilla on vähän niin kuin kaikki. Maxialla ja Artulla ja Karolalla on toisensa, ja sitten Nikolakin kuuluu edes jollain tavalla niin kuin tuohon Maxi, Arttu, Karola vyyhtiin. Mutta Linnealla ei ole nyt niin kuin oikein ketään, että sehän niin kuin puhui jo tuossa aikaisemmassa jaksossa, että jos Hepu lähtisi, niin ei sille, että ne on tosi läheisiä, että ei se voisi äänestää Hepua. Niin se olisi niin kuin se odd man out. Mutta jos Artulla olisikin pelihousut jalassa, että se haluaisi niin kuin tiputtaa jonkun, vähän niin kuin parantaa omia asemiaan. Toisaalta mun mielestä niin kuin Artulla on tosi hyvät asemat tässä, että siellä on tosi pidetty. Mä en usko, että se on kenelläkään semmoinen, että äänestän sut pois. Niin en mä tiedä, niin kuin, onko tässä niin kuin Janilla ja Artulla kauhean vaikeaa päätöstä edessä. Että se on vaan tavallaan se, että kenenkaan mä niin kuin tuun huonoiten toimeen. Niin, ja ehkä voi olla myös, että Arttu tekee vaan semmoisen päätöksen, että ihan sama, että mä en vaikuta tähän mitenkään, että sit kuka sattuu nyt vaan olemaan siinä oven vieressä, niin se on sitten se on sitten se, jep. Saa nähdä. Luuletko, että Arttu käy varoittamassa esimerkiksi Maxia tai jotain, että älkää muuten jääkö sitten oven viereen? Voi olla. Koska sillehän Petteri oli käynyt vihjailemassa. Joo. Kyllä mä niinku uskon, että ainakin Maxista se pitää huolen. Joo, varmaan. Ja Maxista ja Karolasta. Jep. Joo, en mä oikein tiedä. Vaikea spekuttaa. Niin. Tuli muuten mieleen, että mähän unohdin sanoa, että kun mä sanoin sitä Crash Bandicoot-sillasta, niin oli aika hauskaa, että Maxilla sattui olemaan Crash Bandicoot-paita päällä. Mä en tiedä, että oliko se niin kuin, että oliko mä nähnyt sen paidan jo ennen kuin mä kirjoitin sen muistiinpanon Crash Bandicoot-sillasta. Mutta että se jotenkin varmaan alitajuisesti vaikuttaa. Ei me olla nähty mun mielestä sitä. Okei. En mä ole kiinnittänyt ainakaan siihen huomioon. Siis mähän sekoisin siinä hetkessä, kun mä näin sen. Joo. Onko meillä muita ajatuksia? Ei taida olla. Olipas kiva jutella sun kanssa. Jos ei meillä ole muuta, niin hei, mä oon puhunut. Voitte poistua.